olen näille jollekin yritetty selittää, että hetkinen, mitä te tarkoitatte kasvulla? On huomion arvoista, että Marxilla pääomassa tiheään esiintyy kasvun käsite, mutta hänellä on kaksi kasvua. On ekstensiivinen kasvu ja intensiivinen kasvu. Tämä on ekstensiivisesti. Ja kun esimerkiksi, kun Sisten sanoi siitä Neuvostoliitosta, mitä se aiheutti tuhoja ympäristölle, se johtuu juuri siitä, että se johtuu juuri se ekstensiivisestä kasvusta. Suunnitelusta ekstensiivisestä kasvusta, joka tuotti sen, että Neuvostoliiton saavutettu pystyi tuottamaan 400 000 miljoonaa paria vasemman jalan saavaa. Se on ekstensiivistä kasvua. Ja kannattaa kiinnittää huomiota, että DDR:n TV-akatemian johtaja Georg Klaus, joka oli Dachau keskitysleirissä ja kaikkea sen sellaista, hän kritikoi DDR:n ekstensiivisen kasvun politiikkaa ja sanoi, että se mitä DDR yleensä ja sosiaaliset yhteiskunnat ja ihmiset tarvitsevat, ei ole ekstensiivinen kasvu, vaan intensiivinen kasvu. Ja intensiivisessä hän sanoi, että ihmisyhteiskuntien pitää opitella jäljittelemään biologian prosessia, koska biologisten prosessien ominaisuus ei ole ekstensiivinen kasvu. Mulla on epäkiitollinen tehtävä puheenvuoro, johon pyydätty paljon. Otetaan tästä kaksi ja sen jälkeen te vastaatte. Ja lopetamme tämän osuuden. Keskustelua jatkuu pitkin iltapäivää. Sinä ja sitten. Joo, minä palaisin vielä tuohon Hannutaan, joka aloittaisin tämän käsitykseen. Mä en nyt puhu määräisestä tosi paljon. Mä tiedän, että silloin kun olen joka Hannutassa, ehkä melkein ainoassa, mutta se, että se on vaikeasti luettavissa. Niin kuin tuolla hankalaa tekstissä, että se vaatii valtavan tiedon käsittelyä. Mutta sitten tämmöinen sama ongelma Marxin tutkimuksessa liittyy yhtenä kielellä. Niin Hannu heitteli jatkossa sitten Torkmoille, jotka on englannista. Se on ihan aiheellista. Jokainen, joka ei osaa saksaa, tai lukee, vaikka sanotaan, että osaa saksaa ja lukee portaalia rinnalla, ilmoitumasta on sama. Se me katsoi eri perusta. Se on täsmää. Me täsmää yhteen ja saattaa nykyään lukea sellaisia englantilaisia tai alkosaksalaisia tutkimuksia, joissa käytetään pelkästään englantilaisia päätöksiä. Mutta se on absoluuttisesti selvä, että sitten tulee väärä verrattuna siinä saksalaisen päätöksiä. Sen lisäksi se vielä liittyy historiallisesti. No ei tämä oikeastaan, mutta sitten korkeudesta kun kaikki varmaan täällä oli joku suurin saman mieltä siitä, että Marxilta kyseenalaisti hyvin fundamentaalilla tavalla kapitalistisen järjestelmän. Ja nyt kun lukee siis selvästi toisaalta talousoikeuksien tutkijoiden teoksia, että se käsitellään kapitalismia. Ja varsinkin sellaisia teoksia, jotka populaarisoidaan, niin siellä tulee jatkuvasti esille sellainen käsitys kuin terve kapitalismia. Se esiintyy muun muassa sitten kohdalla. Mä alkaisin miettimään, että mitä se tarkoittaa. Mä keräsin kaikki ne kohdat mielessäni, joissa siis kritikoidaan tai kapitalismia. Ja minä olisin miettinyt, että mitä sitten jää jäljellä? Tai sitten ei ole mitään jäljellä koko kapitalismissa. Siis toisin sanoen, että siellä pohjana oli tällainen käsitys terveestä kapitalismista. Korttonille mä ajattelin, että sitä on sitten vähän kohdattiin sitten, että eikö se ole utopia? Hei, onko terve kapitalismista? Joo, Pekka Kielinen. Mä oikeastaan Sixtenin tämän keskustelukommentin kohdistan enemmän, että mua kiinnostaa se rajapinta, eikä on myös taloudellisen koulutuksen käynyt niin kuin sinäkin, niin, että onko tästä Marxin talousteoriasta jotain antia niin kuin tavallaan talouden keskusteluun tälle päälle. Mä sivutan nyt nämä filosofiat ja poltit, jotka on vähän omassa elämässä. Ja
toisen kysymyksen, mitä sä vedit sen siinä, että kriisit ei tule pelkästään täältä eksogeenisista asioista ulkopäin, niin voi joku sohti, vaan ne on sisäsuojelusia. Ja siitä se pointti siihen Marxin käsitteeseen voiton suhdeluun laskutelmisiin vaan. Koska John Robinson muun muassa kommentoi niin, että se ei päde, koska se John, hän on vanha, jos taustetta kuuluu, niin ajattelee sen niin, että se tarkoittaa niin kuin jatkuvaa laskua, eli ikään kuin kunnistumista. Mutta kun se Marxin pointti oli lasku tendenssi, laki, jonka synnytti sen lasku tendenssin tämä pääomavaltaistuminen, joka aiheuttaa voiton suhdeluvun laskua, eli hän on tähän ekstensiivinen laskupointiin että se tavallaan oli niin se kriisimekanismi, joka sinne oli sisäänrakennettu, eikä alikulutusteoria, joka vain oli seuraus. Niin se kysymys, että kun hän olisi sitten vastatelmaksin siellä, niin se kysymys siitä on yleisemmältä kannalta, että vaikka jokainen yksityinen henkilö toimisi eettisesti oikein ja järkevästi rakansaisesti, niin niiden toiminta yhteisvaikutuksena on synnyttää semmoisia prosesseja, kuten kriisiä, joka ei ole kenenkään toivonut. Ja tämä suhdettiin, jos sanotaan ympäristökeskusteluun, niin jos jonkun kirjo on tähän, mutta voidaan toisin käydä. Teillä on nyt erittäin kiitollinen tehtävä. Vähän aikaa ei ole kysymys. Jos mä lyhyesti vastaan ensin Pekka Kiaiselle ja totean, että minusta siinä on kiinnostavaa. Ehkä ei ole toteutunut se falling rate of profit, ja John Robinsonhan siitä keskusteli asiaan. Mutta tälläkin hetkellä pääomatulojen kansantulos on raju suuri maailmassa. Se on lisääntynyt kaikkialla maailmassa häkkäyttämään korkeaksi, ja se on yllättävän hyvää tuottoastetta pääomalle. Voi kysyä, että jos pääomatulous nyt kaventuisi jollekin historiallisesti normaalille tasolle, se tarkoittaa sitä, että pääoman tuottoaste menisi erittäin matalaksi. Kyllä tässä minusta on aineista keskustelua ja kiinnostavaa, vaikka se mainstream economicsin tulkinta on, että nämä kriisit on enemmänkin puhtaasti rahoitusjärjestelmään liittyviä ongelmia, joissa taustalla on tämä too big to fail, joka on ikävä, vaan tämmöinen pitää kääntyä veronmaksajan puoleen, kun pankilla menee huolta. Se on niin ikävä. Se on niin ikävä. Sitten mä en kommentoi, että muuta kun mä sanon, että mä itse luen englanniksi mielelläni näitä teoksia, niin mä en usko, että ongelma kuitenkin on pelkästään on tämä englannin kanssa, vaan kyllä siinä on myöskin se, että mä en sitä Hegelia ole jaksanut sillä tavalla opiskella, mutta se on Hannu. Mä oon lukenut kyllä jossain määrin filosofiaa, Thomas Hobbes, John Locke, David Hume, mutta ne on kaikki hyvin erilaisia filosofioita. Se on jokaisen merkonomin peruskurssi. Tästä terveestä kapitalismista mä en kyllä ymmärrä. Mä en muista käyttäen sanaa terve kapitalismi, mutta substanssi kai on se, että minä uskon kapitalistisen järjestelmän elinvoimaisuuteen, en pidä sitä hyvänä, mä sanon, että se on tehokas. Se on paras koneisto, mitä ihminen on keksinyt materiaalisen taivaallisen elintason ikään kuin kohottamiseksi, mutta se voi olla äärimmäisen eriarvostava, siksi se ei ole sellaisena moraalisesti hyväksyttävä, vaan mähän ajattelen, että meillä pitää olla laaja hyvinvointivaltio. Toisin kuin Hannu, niin mä luulen, että valtio ei pelkästään kapitalistin lakeja, vaan hän voi tehdä... Ei, siinä sosiaalisessa mielessä muuttuu työväenluokan. Että me voimme luoda sellaisen järjestelmän, jossa ihmisillä annetaan koulutusta ja perusturvaa, ja on säätely- ja makrotalouspolitiikka. Ja siinä mielessä, että mä uskon, että se sosiaalinen järjestelmä, se mitä on pohjoismainen. Pohjoismainen malli, niin se on aika hyvä. Mutta mitä on ollut? Ei ole vaan jatketaan aiempaa keskustelua. Miten siellä on tätä? Mä sanoin tässä, että mä enhän toimin Marx, mikä toi Sixten uskoa sitten mihin sä uskoit. Kapitalismiin vasta markkinatalouteen. Ruumiin yleisasumukseen ja mihin vielä ihan kaikkisen elämään. Pohjoismaisen mallin. Mutta mä ajattelin, että kun me kumminkin vielä elämme tässä ajassa, ennen kuin olemme siirtyneet siihen sinun ikuisuuteesi, niin kannattaa muistaa se, että maailma toimii tällä hetkellä ja on olemassa tällä hetkellä kapitalismiksi. Ja tämän tosiasian nimi on globalisaatio. Ja se ilmenee muun muassa sillä tavalla hyvin kurjasti, jos me katsomme, mitä nämä herrat tässä kommunistisessa manifestissa kirjoittavat, niin se, mikä oli totta Englannin teollisuudessa 1840-luvulla, on tällä hetkellä globaalisti totta esimerkiksi valmiiksi. Se kapitalismi on, niin kuin, se on globaalisoitunut. Ja se ilmeni sillä tavalla, että
tällä hetkellä milloinkaan aikaisemmin ihmiskunnan historiassa ei ole ollut luontoa koskevan tiedon puolesta, käytettävissä olevien tuotantovälineiden puolesta ja kommunikaatioiden puolesta, siis immateriaalisten ja myös materiaalisten kuljetusvälineiden puolesta, niin mahdollista kuin on nyt. Järjestää joka ainoalle ihmiselle vettä juoda, ruokaa syödä, funkka nukkua ja lukuja kirjoittaa. Se ei ole milloinkaan aikaisemmin ollut niin mahdollista kuin se on nyt. Eikä milloinkaan aikaisemmin se ole ollut ideologisesti niin mahdotonta kuin se on nyt. Tämän reaalisen mahdollisuuden ja sen ideologisen mahdottomuuden välinen ristiriita, sen nimi on kapitalismi. Okay, kiitoksia.